Terve, terve. Nyt olisi tektippien vuoro. Eli mä oletan, että kaikilta meiltä ei nyt löydy sattumoisin sorvia kokoa tai ole pääsyä sellaiseen. Ja niin kuin näkyy, niin tää nyt ei varsinaisesti, tää mun kämppä, vastaa mitään kunnon tällaista metallin työstä paikkaa tai muuta, missä pystyisi asentaa sellaisen mitä ne painaa 5000 kiloa 1000 kiloa olevia metallin työstä laitteita, ja tuskin teiltäkään löytyy hirveästi sellaisia. Hyvä, kun tästä nyt ei löydy oikeastaan kuin tää parveke ja lähin paikka, missä mä pystyn tekemään mitä on tossa muutaman kilometrin päässä. Toinen paikka on sitten taas 20 kilometrin päässä, mikä ei oikein sitten lähteä. Jotenka niin, silloin kun mulla tulee tarvetta sille pienemmille hommille, pitäisi tehdä pyöreitä kappaleita. Esimerkiksi, tässä on hyvä esimerkki siitä, tämmönen on sen peräputki. Kuvaa. Siellä on sinne tulee holkki, jos ette tiennyt. Ja sen läpi työnnetään ruuvi, ja se ruuvaa ton bufferiputken tonne aseeseen kiinni. No, mulla on näitä useampia kappale, mutta näistä kaikista puuttuu järjestään tää holkki tänne sisälle, mikä sitten pitää sitä ruuvia paikallaan. Ja mä oon pikkasen liian laiska lähtee sitä kyselemään edelliseltä, on noin hankinutkaan muista edes. Ja en viitti käyttää rahaa siihen, että ostas sen oikean osan. Mutta mitä mä pystyn tekemään, niin mulla on tässä esimerkiksi suhteellisen paskassa kunnossa oleva teräksen ratas. Tästä on hampaat suunnilleen sorvautunut pois, vaikka en tiedä näkyykö sitä tosta tosi huonossa kunnossa. Ja tää olisi muuta roskiskamaa. Mutta mitä mä pystyn tekemään, on käyttää tätä improvisoitua sorvimenetelmää. Eli otetaan ankkurakone, laittaa sen tohon. Akselihan on keskellä, niin se pyörii varmasti suoraan ja pyörittää sitä kappaletta ympäri. Ja mitä mä pystyn tekemään, niin ottaa täältä kulmahiomakoneen kautta tuttavallisemmin sanottuna rälläkän. Ja laitetaan tuohon, niin näette paremmin. Mä otan jalan ja laitan sen tää päälle, niin se muuten pysyy paikallaan siinä. Se ei heivu mihinkään. Ja pystyn varpaalla vetää liipasinta, pyöhittää tätä korvasuojaimme päähän, niin kuulo lähe. Ja sitten ottaa vaan ton kulmahiomakoneen ja lähtee pyörittämään tästä. Siitä nyt kun saatan nää hampaat pois. Ja otetaanpas että työntömitta ja katsotaan, niin ei oo ihan vielä. No.
saa saada hyvin lähellä, mutta laikka on loppu, niin mä jatkan ihan justiinsa lisää. No niin, nyt ollaan takaisin uuden laikan kanssa, niin tää nyt tulisi käyttää tota hiomalaikkaa, mutta mulla nyt tulee näitä tuossa ensimmäisen käden ulottuvilla, niin otetaanpa sitten nää loput. Ja sitten voidaan vielä vähän pyöristää tästä reunoista. Ja nyt se näyttää tältä. Nyt koitetaan se tosta istukasta pois. Tännehän jää nyt sitten tää sisempi ratas. Mutta se oikeastaan ei haittaa mitään, koska se mahtuu tuonne putken sisälle. Ja sitten toisekseen niin se tuo vaan lisävahvuutta tähän rakenteeseen. Et kyllähän se saa hiottua senkin pois, jos haluaa tällä menetelmän kääntää vaan tämän puolen ja ottaa sen tästä kiinni tai lyö ruuvin läpi ja sitten ajaa. Kaikki oikeastaan mikä saadaan pysymään tuossa istukassa kiinni, niin sillä se saa. Sitä pystyy sorvaamaan, kunhan se ei painoa liikaa sille. Pienet osat onnistuu todella helposti. Ja nyt mitä mä seuraavaksi teen tähän, niin mä puhistan tän pikkasen. Nyt on tosi likainen tosta laikan roskasta. Ja ruuvipenkissä tai pihdeellä tai millä nyt haluaakaan, niin tästä ottaa tän akselin pois. Pistää sen vaikka säilöä myöhempiä käyttökohteita varten. Ja tosta sitten ottaa porakoneen ja ajaa keskeltä isomman reijän läpi. Sillä se pitäisi ratketa se ongelma. Ja onks tää vielä kuinka kuuma? On se vähän kuuma? No joo. Tässä on toinen vastaava kappale, mikä on aiemmin ajettu, niin se lähtee ihan tosta työntämällä pois se akseli. Täällä on joku helvaton kierreosa, mikä liekkää, niin pitämässä sitä, mutta sen saa ihan prässäämällä pois. Ja tosta vaan poralla isompi reikä ja ruuvi läpi, niin saa holkin. Tää pystyy tätä samaa metodia käyttämään melkein ihan mikä vaan tarvii. Tällä tavalla mä teen nämä mun pienemmät pyöreät osat, mitä ei taas sitten oikein muuten pysty tekemään. Jos tuollaisen ison rälläkän käyttö, niin kuin tossakin huomasin, että toi ohut laikka ei oikein jaksanut pysyä, etenkin kun se on isolla halka siellä vielä kulunut loppuun asti. Mulla on itsellä kasa noita pienempiä kuluneet laikkoja säällisyys tällaista pientä hienosäätöä varten tai tällaisia operaatioita, niin suosittelen käyttää niitä, ja jos isomman tai tällaisen rälläkän kulmahiomakoneen tai muun vastaavan käyttö vähän epäilyttää tällaisessa, niin aina pystyy käyttämään viilaa tai sitten ihan vaikka sahaa, ihan
rautasahaa pystyy käyttämään pientä tai isoa. Samaa käyttötarkoitukseen. Lähinnä katkaisemiseen pystyy sillä syömäänkin metallia tällä samalla menetelmällä. Ei niin hyvin suosittele viilaa siinä tapauksessa. Ja aina olkaa, käyttäkää suojavarusteita. Tuossa nyt ei ole teräsuojaa, mutta se, mä otan siinä hallitun riskin. Ja aina jos noin pystyy laittaa paremmin tekemään jonkun telineen, mikä pitää niitä tai muuta vastaavaa, niin aina parempi. Mulla ei itellä vielä sellaista oo. Ja tosiaan muistakaa käyttää suojaimia. Jos itseä pelottaa, että lähtee tekemään tai yhtään mietityttää, niin kysykää vanhemmilta tai joltain osaavammalta tekemään. Älkää riskeerä, koska se on hyvin nopeasti lähtee sormet tollasen kanssa. Ja mitäs muut tähän lisäisi sitten? Tosiaan tää nyt ei ole mikään paras paikka tehdä tää parveke, että mä suosittelen autotallia tai jotain muuta vastaavaa paikkaa. Ja kun tulityövehkeistä kulmahiemakonekin siihen lasketaan, niin muistakaa sitten valvoa, ettei pääse mikään paikka leimahtaa liäkkeihin. Ja tosiaan suosittelen olemaan kysymään tuolta paremmalta puoliskolta, onko tämä ok tehdä, jos vähänkin epäilyttää. Oma sen antaa luvaa siihen, sitä ei haittaa. No, tämmönen homma tämä, ja niin kuin näkyy, niin nyt se mahtuu sinne sisälle nätisti. Se on edellinen jo toista bufferin putkea varten. Minäpä laittelen uutta videota ja katsellaan seuraavalla kerralla, mitä keksitään. See ya.